No niin, ja tervetuloa uuden videon pariin, se on Jaavupa tässä. Semmonen homma, että mikäli et ole muistanut tilata kanavaa vielä tässä vaiheessa, kun tänne video eksynyt, niin muista painaa sitä tilaa-nappia. Nyt on sitten vuorossa taas Rocket Leaguea, vaihtaa vähän autoa, katsotaan sieltä, tuleeko sillä parempia tuloksia. Meillä on tässä mahdollisesti tästä pikku projektia tulossa, että olisi muutama vieraileva tähti tulossa videolle, katsotaan sitä tuossa vähän myöhemmin, mutta ainakin tämmöisiä vähän alustavia puheita on ollut. Sitten peli edelleen ollaan Gold kolmosessa. Sitähän se on hyvä lähteä aina rakentamaan eteenpäin. No niin, nyt täällä on kaikki valmiina. Minä olen valmis. Joku kaverit on valmiina. Ei muuta kuin lähdetään taisteluun. Lähdetään tähän. No ei, hyökätään palloa välittömästi. Loppu boosti kyllä heti. Paitsi kesken. No ei mihinkään siitä. Otetaan tuosta äkkiä noin boosti. Ne ei vastuus vielä jää mitään. Ui! No se. Se lähti heti omissa. Lupaava alaku. Annetaan uusi mahdollisuus. Ui. Menikö siis? No niin, sieltä oli hyvää torjunta kaverille. Pahava se on mennä arvostelemaan joukkuekavereita, kun ei itsekään osaa pelata. Eikö se oli vastustajan? Miten mä tulin sen koltin? Katsotaan, että oli omaa kavereita, mutta se ei syöttänyt. Ne oi. Hyvä. Ja boostia. No nyt oli hyvin, meillä on peskaherrellä siinä hyvä hyökkäys. Äänikin on palautunut normaaliksi. Katsotaan, puhe onnistuu hieman paremmin. Ei näe mitään epikkaa. Oikeastaan aikaisemmin oli jo sieltä. Kyllä. Jaha. Kukaan ei ole hyvä pallo. Sieltä pallo vaan pois. Ui vitsi, se tuli takaisin sinne kulumaan se. Ei tarvitse tulla tuohon maali ettei ollenkaan noin. Et sen ottanutkaan sitä boostia. Ui jos mä minun, en saanut sitä viilekään. Ui, no niin, siitä pysähti hyvin pallo. Nyt on muuten ihan hyvä heitto. Nyt torjuu se. Hyvä. Ei tarvitse torjua, mutta hyvä, että meni ohi. Noin, varmaa työskentelyä näillä kaverilla. Ei, me helvettiin sit. No, se ei kukkaan potkaisukka. Nyt on maali. Joo. Ui. Pikkusen tuli asetuksia vaiheltua tuossa. Niinku sensitive. No niin. Ja nyt selkeästi joku lähti kyllä. Voi vittu. No niin, kaikki valmista vettä sattaa mitään mainioon keliajalla. Autolla vähän rallia ja potkis maana palloa. No ei se kova osuma palloa. Nyt potkaisi siihen luukun. Ja kyllä. Samalla tuhottiin joku se on matkalla. Sainko syöttöpistettä tästä tuosta? Ei tainnut tullut. Edelliseen video oli tullutkin vähän palautetta tätä kamera-asetuksista. Vähän muokkasin niitä, otin jotkut, mitä pro-pelaajat käyttää, niin sensitivit ja kaikki, tämä kamerasensitivi on vähän muuttunut. Huomaa kyllä, että se ihan pikkusen nopeammin kääntyy, tuo vähän siihen totuuttelemista vielä. Ja kaikkea tarvii harjoitella, niin harjoitellaan niin sitten vaikka sitäkin välissä. Ui! Hup. Ei voi helvetti. Justiinsa pompaatti kaveri, joka oli ajamassa tuohon päin. Ei siihen, ei yllätä mitenkään. Otetaan täydet boostit, nyt pääsee laittaa tyhjiin kerkiäkö hyvää. No ei osu kaverit taas pennestä järveen. Jaha. Pää oli taas hieno kuljetus siitä ja kaveri laittaa omaan reppuun sen säkeleen vaan mäkelle maali siitä. Joo, tässä olisi tosiaan vähän alustavasti puhuttu yhden pikkusen kovemman luokan pelaajan kanssa, että olisi tuossa mukaan videolla käymään tuossa jossakin vaiheessa. Ui nyt! Perkele! Ei olisi videolla tuossa mukaan käymään lähitulevaisuudessa jossakin vaiheessa
sitten varmaan tulossa vähän parempaa pelimenestystä ainakin niiltä videoilta sitten, kun on tulossa jossakin vaiheessa, mikäli nyt puheessa saadaan toteutettua tästä, miksipä ei saatais, että kannattaa siitäkin syystä ottaa ihan vaan kanava seurantaa, jos jotenkin kyllä niin mitään sanomaton peli tällä hetkellä käännössä on melko tylsää pallottelua, mitään ei tapahdu kukkaisupalloja, pallosta ei mitään vaaraa kenellekään. Nyt ei, sen takaisin meni toiseen päähän. Siitä hyvää ilmapallo siihen. Äkkiä pallo vaan pois. Ei, se menee pahimpaan paikkaan. Se menee pahimpaan paikkaan. Nyt vaan. Sinne noin. Hyvin purettiin vielä. Onko tosiaan käymässä näitä Rocket Leagueista loppuun pelaa? Lataas tää peli jo varmaan 10 minuuttia äskenhän oikeesti. Ja siitä ei vittu tolopat kilisee. Ei hirviä sumppusia. Ees tuota, haluaako kukaan nähdä mitään muuta pelimuotoa kuin näitä kolmosia. Vaikka koripalloa tai jääkiekkoa tai jotakin vastaavaa sieltä. Yläputken kautta sisään. Mikä vaan käy, kaikkia on kokeilu ja kaikki on ihan hauskoja. Rumpleja oli ehdotettu jo, mutta onko se vähän liian helppoa. Ei oo boostia, joutuu vaan kikkailemaan pallon kanssa. Meniko siis? Tosiaan. Se on siellä, kyllä. Hop! Hoppi sitä keikka. Ei vitsi, oli liian nopea perhana. Ei perhana. Taas ruvesin pelleilemään. No niin, nyt oli muuten hyvää torjunta. Aivan loistava Games Every siihen. Ai kun saatiin kauniit perhosen siivet. Vitsi, tää on ihanaa, ne laitetaan. Heti ikään, että onpa söpöt. Sitten lähdetään vielä viimeiseen koitokseen. Ihanaa vesisatteeseen, kovaa myrsky, se tarkoittaa paljon maaleja. Ja sieltä heti, mihin sä laitat sen kauhean, hei. Ja kyllä, vielä hyvä afkaus kaverita vastustajalla vielä, niin oikein ilmaisena pääsee käymään sisään sit. Ja puustia. Tuosta, no niin, nyt on puusti päällä, nyt tulee maa. Nyt. Ja siitä kyllä, miten aavistikin nulla perhosten siivillä siihen. Op. Mitä täällä tapahtuu? Ai. Nyt. Jees, kerrankin me osuttiin tuohon palloon. Ei melkein siihenkin. Niitä otettiin kun täydet puusti nyt PL Henry, tee se. Ja kyllä. Ui. Perhana. On paha paikka. Hyvin osuutaan sieltä. No. Voisi naapurin jatkamaan seinään. Niin kova ääninen on. Ei se siis tosiaan siitä oikeesti johtanut. Se on vaan muuten vaan pikkusen erikoinen kaveri. Nyt. Laita tuo. Syötä. Ei. Ei se syötä. Kikkiä sinne. Nyt tuosta vielä oma ilmapallo. Ei, PL Henry hoitaa. Hyvä pyssäytys. Ihan niinku pro-meininki tässä pelissä nyt. No niin, justiinsa pääsin sanomaan. Ja hyvää torjunta, aivan uskomaton. Ja hieno ääni siivittelemään, saatiin pallo purettua sitä vielä. Nyt se on lähellä. Vitsi. Nyt luukulle. Siitä tökkäsissä. Laittakaa joku. Ei. Ei maistu. Antakaa sitä boostia nyt tänne. Hei. Ja sieltä aivan loistava torjunta. Älä laita maali eteen sitä. Ärrytymaa.
No viimeiset 30 sekkaa. Hirviä. Ui perkele. Pääsikö lataamaan? Nyt oli hyvää puolustakaveria. Se luuli ottiin maan. Kestetään vielä, kestetään. Nyt on kyllä. Ei. Ja siihen päättyy. Olisiko kaadut joku se pallo maahan? Hyvä pomputtelu. No niin, siihen päättyy. Huhhuh. Oranki taas voittaa. Yes. Täytyy vielä ottaa yksi peli perään. Hän antoi niin hyvän drivin tuohon äskettäin. Tää on loistava matsi tuli. Ja sieltä hyvin voitetaan. Aloitusta saa mennä. Ei se haittaa. No ei vitsi vielä, että näin se omaan päättyy. Hyvä! Hyvä! Ha! Ei saatana. Nyt se puusti tänne. Kiitos! Kiitos, kiitos! Ei! Käytä joku se pallo pois. Ei, mä asu siihen. Ei. Nyt perhonen, hei. Ei saatana! Ja yli menne, yli menne. Ja pallo tässä nyt on. Pikku pesukone päällä, toivottavasti ei ota vielä tuhannen kierroksen kuivausrumpuun perään. Ei siihen mitenkään kerkeen. Joutuu kattoo välillä tietäkin. No sieltä pallo ei tuu maalin, ei tuu maalin. Se hoidetaan ja se on maali. Nyt hyvin pelataan. Hyvin arvotonta puolustuspeliä. Kyllä se alkaa pikkuhiljaa ja se kuivausrumpu myös käynnistyy. Pikkusen vaikuttaa siltä. Ei. Ei saa sitten mitenkään pois. Ei. Ei. Niitä puoletaan pallo alas. Ja se on maalis. Ei oo maalis. On maalis. Ei oo pois. Nyt sieltä. Ei saatu boostia. Ui ui. Ai vittujen kevät. Miksi tekin jumitutte tähän hyvät pelät aina tähän väliin? Ja sieltä! Nyt se on maalis! Nyt me tehdään se maali. Ja siellä! Kyllä! Ui vitsi. Oli paha hieno maali. Nyt oli ihan kyllä niinku... Noin korkea pallo, niin se ilman perhosia ei olisi tullut. Nyt just sinne. Hyvä, nyt on oikea suunta. Nyt on oikea suunta. Rrkkeli. Shot on kova. No, ei se kyllä sinne mennyt, mutta miten vaan tätä ilmeiset pisteet. Puustit kiske. No maali! Ja se on maali, jes. Kyllä tämä voitto vielä tulee. On ihan varma tästä. Nyt vielä voitetaan. Annetaan kaikki. Me siitä ei osata palloa. Ensimmäisellä kerralla hyvin annettu kaikki. Ja nui. Ui, just tuota hakki. Voi vitsi. Oho. Mitä? Älä perkele pysse. No niin. Joo. Ja vielä pääsin lataamaan. No niin, laitetaan videopakettiin tähän väliin. Jatketaan taas seuraavalla kerralla jonkun muun pelin parissa. Tai ehkä tämä, mistäpä näitä tietää ikinä. Mutta mikäli tykkäsit videosta, muista laittaa peukut ylös, kommentoja videota. Muistakaa tilata se kanava pitemmittä puhetta, niin ensi kertaa kiitos ja moi.